Ylipäänsä showssa kaikki on mahdollista. Suuria tunteita. Parhaita vieraita. Tige, tervetuloa tänne meidän studioon. Kiitoksia paljon, kiitos. Kauhean Nuva, eli nuorisovaltuusto täällä vieraina ja kiva kohta täällä. Joo, kiitos. Joo. Kun saatiin tulla. Kiitti. Kurikka eSportsin Pontus Lehtola, tervetuloa. Kiitos, morjesta kaikki. Maria Oidonen sekä Anni Susineva, molemmat tulevat Helsingin Hippointista. Ja älyttömiä bileiltoja. Tervetuloa mukaan. Kyllä, kyllä. Se on taas keskiviikkoilta ja Pasasoun on ohjelma, jota teikäläinen siellä kuuntelee. Tänään mulla on vieraana tubettaja ASMR Flikkaanen, eli Anette. Hänen kanssaan keskustellaan tubettamisesta vähän ASMR:n maailmasta ja muutenkin, että miltä täällä kauhealta on tuntuu ponnistaa tuonne kaiken maailman tietoisuuteen YouTuben avulla. Sitten kello 21 alkaen saa taas heittää noita toivebiisejä tulemaan, ja niitä voi laittaa tuonne perinteisesti huutoboksiin, joka löytyy radioscoop.fi-verkkosivun kautta. Tai sitten, jos haluat heittää tänne WhatsAppiin tai perinteistä tekstiviestiä, niin se onnistuu numeroon 046 621 5607. Snappikin löytyy radioscoop 2019, että sinnekin saa käydä lisäilemässä ja heittää viestiä. Instagramin direktinäkin onnistuu viestiä. Tällä hetkellä meillä Tainotolla IG-maailmassa on, niin hän hoitelee sitä puolta. Mut nyt saadaan ääneen myös Anette, eli ASMR Flikkaanen tai Flikkaanen tilillä YouTubessa toimiva tubettaja, tube-artisti. Mitä kehuja mä sulle keksisin tähän iltaan? Yritän jotakin keksiä, niitä on kaiken maailman titteliä mulle keksitty, että heissä vaan ja kiitoksia erittäin paljon kutsusta. Kyllä, kyllä. No, näin voidaan aloittaa tämmöttiin, kun yleensä vähän kevyesti aloitan nämä kaikki lähetykset kysymällä sitä, että kuka on niin kuin tämä, kuka Anette on ja kuka on ASMR Flikkaanen? Jaa, kuule, sen kun tietäisi vielä itsekin, se on tällainen 28-vuotias kauhajokinen hullu, joka tunnetaan ehkä paremminkin siitä, että se kuiskaaloo, tekee tällaisia ASMR-videoita, eli rentoutumisvideoita. Tuonne YouTuben ihmeelliseen maailmaan ja nimellä ASMR Flikkaanen, sitähän mulla on toinen kanava, ihan Flikkaanen, joka on sitten paremminkin tällainen, siinä on niinku tapahtumista, esimerkiksi Kauhajoilla on jotakin tapahtumia, mä oon ollut siellä kuvaamassa, taikka sitten Kauhajoilla ja sen lähikunnissa ja mutta tämä ASMR Flikkaanen kanava on sitten, mihin on näitä ASMR-videoita. Ja sitten myös lisäksi tämmöistä ekstra materiaalia, tällaisia My Day-videoita, ja missä mä voin vähän kertoa mun päivästeneen ja kannan koko päivän kameraa mukana ja kuvaan sitä päivääni. Joo, se on tämmöistä perinteistä tubettamista. Joo, oikein, kyllä. Oikein semmoisia perinteisiä My Day. Joskus YouTuben alkuaikoina oli just että tehtiin vaan semmoisia minun päivän videoita ja muita, mutta nykyään tuntuu, että ne on jotenkin kaikonneet ja ihmiset yrittää tehdä vaan semmoisia tavallaan kaikille tarkoitettuja yleismaailmallisia videoita. No siellä on, YouTube on täynnä kaikenlaisia videoita, että ASMR-videot tuli vasta tässä Suomen. No, mä oon ruvennut tekemään 2016, mutta ehkä paremmin tuossa 2018 ne oikein ponnahti. Ja nythän niitä ASMR-artisteja tulee niin kuin sieniä sateella, että Kyllä, kyllä. Sulla on tuolla ASMR-Flikkaanen kanavalla tuommoinen vajaa 15 000 tilaajaa tällä hetkellä. Varmaan tämän lähetyksen jälkeen niitä se 15 000 menee rikki ja varmaan menee ylikin siitä. Että, ainakin toivotaan, että jos on kuulolla joku kuuntelija tällä hetkellä, joka ei seuraa ASMR-Flikkaanen kanavaa, niin käykää tilaamassa sieltä, niin mutta mikä sut ajoi oikein YouTuben ihmeelliseen maailmaan? No sieltä asti lähdetään, niin mähän on siis aikoinansa, mä en muista siis, meillä on varmaan videokamera tullut joskus 90-luvulla, jos mä nyt oikein olen ymmärtänyt niin näitä, ja iskä sen niin kuin voitti ilmeisesti, jos se on nyt aivan oikeas. Ja sitten siinä on niin kuin meidän perhettä kuvattu, ja
No sitten joskus, siis silloin kun 90-luvulla on ollut videokameroita, hän on ollut siis jumalattoman isoja. Ja mä oon saanut pienen joskus 3-4-vuotiaana kokeilla, että iskä piti vähän kiinni ja se oli niin kauhean painava, mutta tuota niin, sitten kun ne pienenne videokamerat, niin sitten meille ostettiin vähän sitten kans, ostettiin oikein sellainen pienempi ja sitten mä olin varmaan jotenkin kuvannut sille ja mun oma iske oli sitten, tää oli ihan Movie Maker, on tämä oikein tämä... Windows Movie Maker, kyllä. Se on perinteinen, kyllä. Millä aloitetaan aina. Niin se oli sitä sitten kokeillut ja vähän sillä editoinut ja mähän olin aina vaan haltioksi. Musiikkia saa johonkin videoon, niin sehän oli aivan niin hieno ja mähän jäin aivan sitten, munkin oli pakko sitten koittaa ja siitä sitten lähti. Mä oon sitten niin kuin mun sukulaisille yrittänyt vähän niin kuin... Tehnyt sellaisia pieniä videoita, jostakin juhlista on ollut ja mä oon tehnyt niin kuin ihmisten iloksi niitä. Ja no, tietysti kun nykynuorisua katsoo, niin mä oon hyvinkin onnellinen siitä, että YouTubea ei ollut vielä silloin olemassa, kun mä oon ollut nuori, tai oon mä viekin nuori, mutta... Oot sä vielä nuori? Mutta silloin on 10 vanhana, niin luen kiitos, niitä ei voinut laittaa silloin mihinkään. Niin. Mutta tuota... Mutta sitten mä halusin, että kyllä näitä voisi joku muukin niin kuin nähdä, ja mä katsoin äsken, niin oliko se 2012 mun sen ihan Flikkaanen kanavan perustanut, ja sinne sitten mä oon ruvennut tekemään tällaisia. Ja sitten mä jaan niitä jonnekin kauhean Facebook-sivulla esimerkiksi, että ihmiset saa käydä katsomassa. Millaisen vastaanoton sun videot yleensä saa, että kun sä julkaiset uuden videon, niin tuleeko paljon kommenttia, ja onko se enemmän positiivista vai negatiivista sävytteistä? Luulisin, että se on enemmän positiivista, mutta millaista se on? No siis, jos puhutaan ASMR:stä, niin siis sehän on 99,9% positiivista. No niin. Että mikä, tietysti sormet ristiin. Mutta tuota, se ehkä johtuu siitä, että siinä on se ASMR-sana, niin se on periaatteessa ollut niin kuin mulla suojana siinä, että ei sinne ihan kuka tahansa eksy sinne kanavalle. Kyllä. Mutta tuota, kyllähän niitä negatiivistakin on, ja joka ikinen kerta, kun tulee negatiivinen kommentti, mä joka ikinen kerta poistan sen, koska mä en tee sillä yhtään mitään. Ja se on niin, että mä saan poistettua, mutta sitten tietysti mä en ole siis yli vuoteen nyt niin googlannut omaa nimeäni ihan siitä syystä, että kun siellä voi olla ihan mitä vain, niin kyllä. Se on totta kai sitten huono, kun mä saan niitä poistettua. Mutta sitten niitä me ei myöskään tarvitse käydä katsomassakaan onneksi. Niin. Mutta sitten olen toki löytänyt negatiivista itsestäni johonakin niin kuin toisen YouTube-kanavalla. Mutta sekin on hyvin harvinaista, kun sellaista näkyy. Mutta... Niin, mutta siitä saa tavallaan mainosta myös omalle YouTube-kanavalle, kun joku toinen vääntää. No jos se niin haluaa ajatella, joo. Niinkin. Mutta positiivista on niin kuin suurimmaksi osaksi. Kyllä. Mistä sä saat uusiin videoihin ideoita ja... Tuleeko ideat helposti, että vai vaatiiko se semmoisen luovuuden piikin, että sä löydät sieltä semmoisen oikean hetken ja oikean ajan, jolloin sä pystyt niin kuin sun luovuutta antaa ja jakaa ja kehittää uusia ideoita? Mulla on tapana sanoa, että ne tulee omasta päästä, eli puusta. Mutta kyllä siinä on tosi paljon, varsinkin ASMR-videosta tulee niin kuin ideoita tosi paljon mun mahtavilta tilaajilta. Ja sitten niitä yritän niin kuin toteuttaa. Ja no sitten jos mä teen jotakin My Day-videoita, niin ne on yleensä silloin, kun mä tiedän, että oikeasti jotakin tapahtuu. Mun kerran piti tehdä sellainen My Week-video, eli se kestää koko viikon, mä kuvaan, mutta loppujen lopuksi se kesti vaan viikonlopun, koska en mä viittinyt. Olisi siinä varmaan ollut asiaakin, mutta pitää ehkä joskus koittaa toisen kerran, mutta... Mutta tuota, mullahan on yleensä ASMR-videoissa ollut, varsinkin kun tehdään tällaisia niin sanottuja roleplayte, mitkä on kaikista niin kuin suosituimpia, niin mulla on yleensä ollut siinä se aika monesti, että mä haluan tehdä jotakin sellaista, mitä kukaan muu ei ole tehnyt. Toki se on nykyisin todella vaikeaa, koska on todella paljon ASMR-artistia. Joo. Ja ne, en mä sano, että ideat loppuu kesken, mutta se on paremminkin sellaista, ne... Pitää oikein kunnolla keksiä. Kyllä välillä keksiäkin sellaista, mitä kukaan ei ole tehnyt vielä Suomessa siis. Joo. Mutta... Vähän niin. Poiketa siitä ja tehdä omalla tavalla, omalla tyylillä. Kyllä. Kyllä.
Jatketaan ASMR-keskustelujen parissa heti maustetyttöjen Tenkai Lottarivini väärin biisin jälkeen ja sit jatketaan se. Katsotaan miten asiat etenee. Kuuntelette Radio Scoopia ja Paso Showta. Tänään vieraana ASMR-flikkainen eli Anette. Toi ASMR tarkoittaa siis Autonomous Sensory Meridian Response, eli autonomisia rauhoittavia aistielämyksiä, joita ihmiset saavat. Ja niitä tulee etenkin kuulon, näön ja tuntoaistin kautta rauhallisissa tilanteissa. Kaikki ihmiset eivät tosin tunne ASMR-tuntemuksia, mutta se ASMR voi ilmetä myös erikoisena kihelmöivän tunteena eri puolilla kehoa. Minkä takia sä valitsit, Anette, just tota ASMR sun YouTuben tyyliksi, että kun olisi ollut niin paljon muutakin vaihtoehtoa. Niinpä. Minkä takia just ASMR? No ensinnäkin mä teen kyllä muutakin kuin ASMR, mutta mistähän sen aloittaisi? No aloitan vaikka siitä, että pienestä pitäen mulla on tullut niinku sellaisia jämeriä, kihelmöiviä tuntemuksia. Erilaisissa tilanteissa, aika usein jos joku kuiskaa. Ja yleensä on näitäkin esimerkkejä, koska ihmiset, jotka ei tiedä, mikä on ASMR, niin sitä on pikkuisen vaikea ruveta sillä niin kuin selostamahan. Haluatko antaa esimerkki? Mä voin antaa vaikka esimerkin, joo. No, mulla ainakin itsellä, mä muistan sellaisen pienenä, kun niin mähän on silloin jo video kuvannut. Ja kaveri sitten, oltiin varmaan jotenkin 10 vanhoja, niin kaveri sitten siinä piirsi. Ja sitten se sellainen rauhallisesti piirsi jotakin, ja sitten se samalla selosti, että mitä se piirtää. Niin sanoi sille, että no niin, nyt pitäisi tällaisen ympyrän piirrä, ja sitten mä voin tällaisen toisenkin ympyrän. Niin mä kuvasin vielä kailliseksi sen, niin se, mä katsoin sen videon kuinka monta kertaa, siitä tuli sellaisia jänniä, kihelmöiviä tunteita. Ja muutenkin, jos joku kuiskaa, niin siitä tulee kihelmöiviä tunteita. Ja sitten mä jotenkin ajattelin, että mä oon varmaan hullu. Suoraan sanoin, että varmaan kukaan muu ei näitä tunne. Ei varmana tunne. Mutta ei se mitään, ollaan vaan rauhassa hullu, ei mikä siinä on. No sitten tuli 2016 ja 2016 vuoden kevät ja YouTubessa on löytyy sellainen YouTube-kanava kuin Jossu Tossu, muistaakseni. Joka tekee tällaisia lyhytelokuvia, sitten tämmöisiä parodioita, ja sitten sillä on tällainen siirihahmo, joka on vähän tällainen pissismäinen, ja sillä ei puhu tällä näin. Ja sitten se oli kerran tehnyt siirihahmolla tällaisen ASMR-parodian. No mä en ensin sitä kattonut, mutta hetken, muutama päivä päästä sitten mä katsoin, mikähän tuokin joku kirjaamia tuossa. No katsotaan nyt se siitä, ja no ensimmäiset 2 sekuntia mä olin katsonut sitä videota, kun mä olin kumminkin ennemmin jo YouTubesta yrittänyt etsiä sellaisia videoita, mihin jollakin naisella, yleensä oli naisia, se olisi vähän sellainen hennompi ääni, että kun se on sellainen rauhoittava, rentouttava ja tulo just niitä kihelmöiviä tunteita, niin joskus mä olin sitten sellaisia videoita löytänytkin ja ne oli sitten maailman parhaampia löytyjä, kun niitä löysi. Ja ne ei ollut siis mitään ASMRää, vaan oli ihan vaan, että joku niin kuin esitteli jotakin meikkiensä tai jotakin, sillä oli vaan luontaasti niin rentouttava ääni. Niin tosiaan löytyi sitten 2016 vuoden keväällä sitten tämän siirivideon ja ensimmäiset 2 sekuntia, kun se siinä kuiskasi, niin mä olin totta kai onnessa, että kerrankin joku kuiskaa ainakin videolla. Ja sitten mä katsoin sen loppuun, kun katsoin vielä varmaan 2-3 kertaa sen koko video ja sitten mä tajusin vasta katsoa, niin mikä tämä ASMR on ja menin sitten googlasin ja se oli sellainen ristiriitainen olo, mutta tuli samalla onnellinen olo, että siis tällä on oikeasti nimikin. Ja toinen oli se, että en mä olekaan ainut, joka tätä tuntuu. Että pieni sellainen pieni pettymys, kun siellä tuli. Et olekaan uniikki. En olekaan, kyllä. Mutta sitten niin mä laitoin YouTubeen vielä ASMR ja sieltä sitten silloinhan 2016... voin sanoa, että oli reippaasti alle 10 ASMR-artistia Suomessa. Ulkomailla niitä ilmeisesti olikin jo jonkin verran. Mutta sitten vain niitä löysin sieltä ja niitä rupesin kuuntelemaan. Ja sitten mä rupesin ajattelemaan, että pitäisikö itsekin sitä koittaa. Ja mulle tuli siis sellainen olo, että nyt on se kohta, kun mä sitä koitan.
että niin kuin nyt on sen aika, että jos tämä lähtöökin tästä niin kuin isommaksi, niin nyt sitä kannattaa koittaa. Ja mä muistan, mulla oli vain videokamera, mulla ei ollut mitään mikkiä, ja mä otin ensimmäisen kirjan, mikä vastaan tuli, taisi olla joku videokuvauskirja, ja mä laitoin sen mun omaa naamaa, niin ei siis siinä näkynyt. Laitoin vähän kuin seinähän sen kuvaamahan, ja vähän kirja näkyy sen videolla, ja mä sitten yritin kuiskata siihen videokameran mikkiin, ja sitten se julkaisin ensimmäinen 10.2016 ja sitten oliko se pari päivää siihen tuli kommentti, että näitä lisää ja noniin. Sitten siihen jäi vaan jotenkin koukkuun, että varsinkin siis mitä mä olin katsonut muiden ASMR-artistien videoiden kommentista, että suomalaisia kaivattiin tosi paljon, senkin takia mä sen tein. Ja sitten mä tein muutaman videon vielä ja sitten mä näytin vähän johonkin omaa naamaani ja sitten siitä tuli, että hyvä kun näytät omaa naamaa, sen jälkeen sitten rupesin niitä kunnolla tekemään ja nyt ollaan tässä. Sä sanoit, että sä itse välillä oot joskus, tai alkupäässä kuuntelit ASMR-videoita, ja niin kuunteletko sä yhä ASMR-videoita, ja niin kuin, niin, tykkääkö sä kuunnella niitä? Ja, kyllä, kyllä niin kuin, kuuntelen. Rentouttaako se sua? Niin kuin? Kyllä rentouttaa, no siis joskus silloin 2016, niin mähän pidin niitä just sen takia, että mä nukahtaisin paremmin. Ja nukahdinkin. Tietysti nykyisin mä oon kattonut niitä jo niin paljon, että on tullut vähän semmoisen immuuniksi ASMRlle, mutta kyllä ne vieläkin. Ja mä en katso sillä lailla kaikista suosituimpia, johtuen siitä, että kun mä teen tätä itsekin, niin mä pelkään niin paljon, että se jää tänne alitajuntahan. Ja sitten mä menen matkimaan sitä. Niin. Se on niin kuin, se on pahin, mitä mulle voidaan ikään sanoa, että matkit sitä Salmista. En matki, kun mä en oo kattonut sen videota. Joo. Mutta tota, niin, siitä kaikki on sitten. Mutta kyllä mä sitten niin, kyllä mä niitä kuuntelen, ja, mutta mulla on niin kuin paremminkin on se kuiskaus, ja sitten sanotaan inaudible, tarkoittaa siis todella hiljaista kuiskausta, taikka sitten tosi hiljaista puhetta. Se on niin kuin mun juttu, että mä niin kuin esimerkiksi erilaista äänistä, kun monihan saa siis erilaista äänistä, justiin paperirapina, muovirapina, sitten lehtien sivujen kääntelykin voi olla jollakin laukasta. Sanotaan niin sanotusti niin kuin triggereiksi näitä, mitkä laukaa sanota ASMR-tuntemuksia, eli englanniksi onko se jingle jingles, joka on sitten suomeksi aivoorgasmi, mikä on mun mielestä aika radikaali sana, mutta tästä on, että kuvaa siis todella hyvin sitä, mutta siinä on vaan se huono puoli, että ihmiset, jotka ei sitä siis ASMRstä mitään tiedä, niin se aivoorgasmi voi olla aika, kun mä yleensä yritän painottaa, että ASMRlla ei ole mitään tekemistä seksin eikä seksuaalisuuden kanssa. No niin. Ei mitään, se tapahtuu yläpäässä, ei koskaan alapäässä. Niin. Mutta niin. Ja sitä yleensä lehtitoimittajakin tykkää käyttää tosi paljon sitä aivoorgasmi-sanaa, mutta se on toki siis tosi kuvaava. Kyllä, siis, ja onhan se niinku tavallaan myyvä. Se on, no joo, että, kyllä. Että jos haluu myyviä otsikoita, niin täytyy, olisi varmaan tätäkin ohjelmaa pitänyt aivoorgasmi-ohjelmana mainostaa. Ei missään niin. Nimessä. Oltaisiin saatu vähän enemmän kuuntelijoita. Tai en tiedä paljon siellä nytkin on. Jos jollain kuuntelijalla on tällä hetkellä jotain kysymyksiä, joita haluaa laittaa, niin Scoopin huutoboksi on auki ja myös WhatsAppin ja tekstiviestin kautta saa laitettua. Kaikki yhteystiedot löytyy radioscoop.fi verkkosivulta. Puhuttiin tuosta ASMR-videosta, niin millaiseksi sä haluaisit kehittyä, kun ajattelee kuitenkin, että täytyy kuitenkin kehittää itseään koko ajan ja tulevaisuudessa voi olla vähän taas erilaista, niin miten sä haluat kehittää itseäsi tästä nykytilanteesta, kun sulla on toi 15 000 seuraajaa tuolla YouTuben maailmassa ja varmaan enemmän tai tilaajaa, 15 000 tilaajaa melkein sun YouTuben maailmassa ja seuraajia varmaan on vielä enemmänkin, niin miten sä haluat kehittää itseäsi tässä vaikka nyt ASMR-maailmassa eteenpäin? Joo, en tiedä. Ehkä niin kuin, mähän en ole siis mitään kouluja tähän käynyt, tähän videokuvaan. No ehkä vähän kurssia on siinä käynyt, mutta paremminkin noista äänitekniikasta haluaisin niin kuin oppia lisää, kun mullahan on siis yksi mikki, tai no kaksi mikkiä, mutta kun ne on vähän, että toimiiko ne ja näin. Mutta tota, no ehkä tuommoista äänitekniikasta, mutta tietysti kun jos mä vähänkin sanon, että pitäisikään sitä uutta mikkiä, niin heti tulee joku laittaa kommenttia, että ei, tämä on justiin hyvä, että älä vain mene muuttamaan, kun siis eri mikillähän saa eri syvyysiä niin kuin ääniä. Kyllä.
Kyllä, kyllä. Niin mulla on vähän eri mikki, mitä okei, mä en tiedä oikein kuinka monella ASMR-artistilla sama mikki kuin mulla, koska mä en ole ainakaan kovin nähnyt. Mutta tuota, tietysti sitten vaikka ASMR nyt on niin kuin tärkeintä se ääni eikä se kuva, vaikka nyt videota tehdäänkin. Mutta kyllä mä niin kuin valaistuksessa haluan asiaa tietysti omakotitalo haaveissa, niin jos sinne saisi oman studion ja näin, että kun se makuuhuoneessa sängyn vieressä oleva tila, se on vähän pieni. Se on aina, mutta sieltä on hyvä ponnistaa. Ponnistaa, niinhän ne teki esimerkiksi Dudesonitkin, niin nehän kuvasi alun perin jossain Hildenin Jukan olohuoneessa, ei kun missään makuuhuoneessa vanhempien luona, siellä kuvailin niitä ensimmäisiä jaksoja ja piirtelin ne kaikki siitä lähti. Ja siitä se lähti ja nykyään ei ole hirveä studiot ja kaikki, niin sullakin voi olla 10 vuoden päästä vaikka minkä näköiset studiot ja hienot äänilaitteet ja kaikki ja teet päivätyöksessä ASMR. Mutta joo, jatketaan taas Anette ihan hetken päästä, kun me tässä mulla on paha tapa, että mä höpötän ja sitten ei musiikki ole lainkaan. Mulla on tapa, paha tapa. Paha tapa höpöttää. Kyllä, kyllä. Pistään Stevie Wonderin I Wish ja Johanna Kurkelan Suojelija tuolta soimaan, niin jatketaan niiden jälkeen. Tänään meillä on vieraana Anette ja keskustellaan ASMR:stä ja tubettamisesta yleensäkin. Onko tubemaailmassa kauhea kilpailu? Vai onko sä huomannut sitä? Ei mitään hajua näin kauhean jokisena. Se on hyvä, että niinku kauhealla ei ainakaan sit tunnu olevan vai? No ei. Mä en tiedä, kuinka tubettajia kauhealla. Tiedän yhden, mutta mut ei sillä lailla. Eikä ASMR. Meillä on ASMR se hyvä puoli, että meillä on niinku tällainen ASMR-yhteisö, niin kyllä pidetään aika hyvin yhtä. Niin, ette kilpaile keskenään. No ei. Kaikki ei tekee mielestä. Yhdessä suvassa sovussa. Joo, mä olin tuossa Tubeconissa justiin, niin mä tapasin pari ASMR-artistia, joiden kanssa on ollut vähän yhteyksissä siinä. Niin se oli aivan kiva kyllä. Silloin 2018 vuonna Tubeconissa mä olin melkein ainut ASMR-artisti. Ja muthan laitettiin sitten, mulla oli siellä ohjelmaakin ja mulla oli tällainen OP-pisteellä tällainen ASMR-piste, mihin mulla oli tehty puhelinkopista sellainen äänieristetty koppi. Sitten siinä oli yleisöalue ja mulla oli mikki ja kuulokkeet ja yleisölle jaettiin kuulokkeet. Mä tein sitten siinä 2 päivän aikana 4 live-lähetystä, että se oli aika ainutlaatuinen. Sitä ei vissiin kukaan ole tehnyt muu Suomessa, että se oli aivan Sellaista live-lähetystä sinne. Täytyy keksiä ja kehittää tuosta niinku 2.0-versioiden. Vetää niinku 24 tuntia kyllä, ASMR tänne radioskuuteen. Olisiko hyvä idea? Voisi kyllä itsekin nukahtaa siinä kohtaa jo monta. Tarpeeksi kahvia vaan. Niin kyllä se siitä. Ja jos tuolla kuulolla tällä hetkellä radioskuupilla kuulijoita, jotka haluaisit aloittaa niin kuin joko normin perustupettamisen tai tubettamisen tai ASMR-videon tekemisen, niin mitä neuvoja sä haluaisit heille heittää tai heille antaa, tarjota? Sehän on siis se perus, että täysin omana itsenään. Se ei kannata mitään esittää, koska se johonkin kohtaan se huomaa, että jaha, tuo ei ollutkaan tuollaan. Ja monihan totta kai on Instasta ja kaikista tuollaisista, niin monihan yrittää niin kuin hienosävyttää omaa elämäänsä, mutta no ei siinä. Mullahan on siis, joka varmaan tälläkin hetkellä kuuntelosia, on mun kaverini Reetta. Tekee kans ASMR, Reetta löytyy YouTubesta, niin tekee myös ASMR-videota ja sitten perus My Day-videota. Mä oon tähän asti vähän niin kuin editoinut hänen videonsa, koska sillä ei ole niin kuin mitään kannattavaa eikä tällaista, mutta kyllä se on varmasti sellainen juttu, mikä niin kuin kiinnostaa monia. Millaisella kalustolla saa niin kuin ehkä minimissään tuommoisia videoita tehtyä? Että kelpaako nykyään tyyli puhelin ja puhelinedit ja Windows Movie Maker? No sillä on hyvä aloittaa. Jos ASMR-videosta puhutaan, niin aina se mikki olisi siinä hyvä, koska se ääni on kaikista tärkein niissä. Mutta toisaalta olen kyllä nähnyt ja seurannutkin sellaisiakin ASMR-artisteja, mitkä tekee siis
niin sanotusti vähän huonolla äänellä, mutta se on loppujen lopuksi se persoona, mikä siinä ratkaisuu. Että, ja sitten se, minkä monen ääni sillä on, että se on loppujen lopuksi vähän ehkä ihan sama, että millaista tekee. Mm. Mutta, mutta ainahan se helpottaa, kun on vähän paremmat laitteet. Olisiko sulla jotain terveisiä tai muita, mitä sä haluaisit tuonne lähettää? Mä joskus jollekin, että olisiko jotain viimeisiä sanoja, mutta mä oon lakannut sen käyttöön, kun väki ei oikein niistä viimeisistä sanoista kehtaa tällä Radioscoopilla sanoa, niin olisiko sulla jotain terveisiä? Tää on paljon mukavampi sanoa, että olisiko sulla tuolla kuuntelijoille jotain terveisiä lähettää? No jos siellä tällä hetkellä mun seuraajia kuuntelemassa, niin kiitoksia erittäin paljon, että katselette mun videoita. Ja mä tiedän, että jos siellä mun seuraajia tällä hetkellä kuuntelemassa, niin ne kuumeisesti odottaa mun uutta videota, joka taitaa olla kaikista toivotuin, eli lääkäri roleplay ASMR, ja se on siellä 4 päivää odottanut julkaisua sen takia, koska YouTube on sitä, tai YouTube on halunnut tarkastaa sen ensin, koska siinä on ollut jotain hyvin epäilyttävää. Hirveän epäilyttävää. Hyvin epäilyttävää, kyllä. Se on se roleplay-sana varmaan, mikä siinä vetää sinne tarkistukseen, joo. Mutta se tulisi tämän lähetyksen jälkeen, mä sen sinne julkaisen. Ahaa, eli sitä kannattaa sinne mennä ASMR Flikkaanen kanavalle kuuntelemaan ja katselemaan. Se on itseni mielestä ihan ok video, mitä nyt valaistus meni nyt taas vähän pieleen, että siinä näkyy minun ihanat silmäpussini erittäin voimakkaasti, mutta niin ei katsota niitä. Onneksi tässä radiolla saa olla semmoiset silmäpussit kuin haluaa. Niin, no. Sitä ei kukaan huomaa, eikä se äänestä onneksi välity tuonne kuuntelijoille, että vaikka olisi ihan hirvittävät silmäpussit ja viiden viikon valvomiset, niin se ei kuulu tonne. No mulla on ollut 28 vuotta, vaikka mä nukkuin sen 2 viikkoa putkeen, mutta... niin, se on aina. Mutta sellainen video oli sitten näin sinne tulossa. Se jännästi tuli täksi päiväksi nyt. Aha, sitten. Se on niinku kaikki tähdet on sun kohdilleen. Kyllä. Ja saatiin sinne semmonen mukava video. Mutta joo, kannattaa käydä sun YouTube-kanavoja tilailemassa ja muuta tällaista. Ja Instasta löytyy Flikkaanen nimellä myöskin sitten. No niin, sieltäkin löytyy. Saa käydä seuraamassa. Mä oon aina tämmösen meikäläisen Pasashown loppuun tämmösen tietyn tyylisen Arto Nyperin lainaamaan ohjelmaformaatin tähän nyysinyt itselleni, että mä oon alkanut tehdä sana-assosiaatiotestejä ja väki tykkää näistä oikeasti tosi paljon. Tosi paljon, kun mulla on tuossa tommonen vajaa 10 sanaa aina ja mä kyselen sanan ja sitten mun vieras saa kertoa sen ensimmäisen asian, että mikä sieltä tulee. Ja apua. Kyllä, ja onneksi kellonaikakin on nyt jo sen verran paljon, että se ei haittaa, vaikka sieltä joku tällainen kirosana sattuisi päästämään, tai voimasana sattuisi pääsemään, että ei se haittaa. Ei haittaa, siis kaikki on Pasashowssa sallittaa. Mä oon semmoisen linjauksen vetänyt. Mutta onko sä valmis tähän suureen sana-assosiaatiotestiin? Anna tulla vai. Joo, kyllä. Aloitetaan helpoilla sanalla, eli ruoka. Ketsuppi, mitä ihmettä. Mä en tykkää ketsupista. Uni. ASMR. Lepo. Nukkuminen. Kahvi. Paha. Sä oot 3. joka sanoo. Yes. Mun kaikista vieraista, että et ole unikki siinäkään tapauksessa. Harmi. Ai että. Joo, puhelin. Samsung S10 Plus. Joo, tähän saatiin näköjään mainostamistakin vielä tähän ohjelmasisältöön. No ei se haittaa, Aamupala. Ruisleipä. YouTube. Miksi mulle tuli Ronin Back ensimmäisen mieleen? No se tuli. Se tuli mieleen, niin sä sanot se. Lippu. Suomi. Yksisarvinen. Vaaleanpunainen. Ja viimeinen sana, joka ainoalta mun vieraat kysyi, niin Pohjanmaa. Kauhajoki. Turva. Turva, kyllä. Kiitos tästä. Mut näköjään kysymyksetkin nyt loppu tähän mennessä. Mut kiitoksia, että saatiin sut vieraaksi tähän meikäläisen ohjelmaan. Oli erittäin mukava keskustella ASMR:stä ja tubettamisesta. Kiitoksia, että sain tulla. Kyllä. Tää tulee viikonloppuna sitten vielä uusintana ja luultavasti mä saatan lähettää tän sulle vielä, jos sä haluat sen julkaista omalla jossain kanavalla, niin
sieltä ehkä saa, mutta nyt kuullaan seuraavaksi täältä meikäläisen iltasatu, kun meillä on tällainen maanantai-illoissa aina tämmöinen tajunnan virtaa niminen ohjelma, ja siellä on tämmöinen formaatti, että me arvotaan aina, tämä on meidän porilaisen keksimä. Mä en tiedä, minkä takia se porilainen aina saa porilaisen tungettua porilaisuuteen, mutta joo, sehän on meillä Aleksin keksimä tämmöinen ohjelmaformaatti, eli iltasatu, meillä on tuolla semmoinen wheeli, ja me aina arvotaan sieltä, ja sit jännästi se meikäläiselle aika usein osuu toi niin kuin iltasadun keksimisen aika, niin mä maanantai-aamuna tämmösen ASMR-tyylisen iltasadun väänsin, ja nyt me saadaan se kuulla tässä Pasa-showssa tähän kellon aikaan, ja sit pistää vähän musiikkia siihen, ja kello 21 alkaen, niin toivebiisejä saa laittaa tulemaan, niitä yleensä väki laittaa todella todella tiuhaan, ja niitä toteutellaan taas tänäkin keskiviikkona, mut nyt tajunnan virtaa ohjelman ASMR iltasatu. Nauttikaa. Nyt kaikki te siellä asettukaa erittäin mukavasti ja kuunnelkaa tämä äärimmäisen ja loistokas ASMR iltasatu. Joka tuottaa teille äärimmäisiä nautinnollisia ja rentouttavia tunnelmia, kun täältä mä sanelen ja kerron teille nämä äärimmäisen hyvät iltasadut. Olipa kerran studiollinen skuppilaisia, jotka olivat keskenään äärimmäisen mahtavassa ystävyyssuhteessa. He rakensivat keskenään kaikenlaista pientä kivaa ja tykkäsivät pitää äärimmäisen kovaa radio-ohjelmaa Scoopin taajuudella. He viettivät monta iltaa nauttien tästä rakkauden tunteesta, joka heillä oli. Ja sen takia he katsoivat yhdessä Leijona kuninkaan ja päättivät, että kysyvät Timonia ja Pumpaa heidän vierakseen ja laulavat yhteen ääneen Can you feel the love tonight? Tai siis suomeksi Paula Vesalan taatiin Tunnetko tämän rakkauden? Local station for the local people. Radio School.